Moikka ja tervetuloa katsomaan tätä minivalmennusta, jossa mä kerron sulle, että mitkä on ne 3 virhettä, jonka takia sä et saa huonosta ryhdistä johtuvia selkäkipuja pois ja kuinka korjata se. Sä oot halunnut nähdä tämän videon, koska sä mietit päivittäin selkäkipuja ja miten ihmeessä pääsisit niistä eroon lopullisesti. Selässä on kireyksiä, jotka ei vaan poistu, alaselkää kolottaa ja ryhti on huono ja lisäksi yläselkä tuntuu kireeltä. Sitten on tämmöisiä ongelmia kanssa, että vatsa pömpöttää, syvä keskivartalon tuki on kadonnut ja näitä haasteita kuulen päivittäin mun pilates-asiakkaita. Ja ehkä tämä on sulle myös tuttu tilanne. Turhauttaa, kun sä et tiedä, että mitä liikkeitä tehdä ja teetkö ne oikein. Sitten kun yrität venytellä, niin lihakset on seuraavana päivänä kipeitä. Tähän alkuun mä kerron nopeasti, että kenelle tämä minivalmennus on. Jos sulla on huono ryhti ja olkapäät pudonnut eteen, sulla on kireä yläselkä, sulla on jatkuvasti niska-hartia-ongelmia, jos sä oot istumatyöntekijä ja sen takia sun alaselkä kiristyy ja lonkat menee jumiin, tai sä oot jaloilla koko päivän ja sen takia sun selkä kipeytyy. Jos susta on joskus tuntunut siltä, että sä oot jäykkä luonnostaan, sua turhauttaa, että sä kyllä venyttelet, mutta toistuvista yrityksistä huolimatta, niin sekään ei toimi. Niin silloin tämä minivalmennus on sulle. Tervetuloa, mä oon Inkeri Väisänen, mä oon pilates-ohjaaja, liikkuvuusvalmentaja, personal trainer. Ja mä oon auttanut satoja asiakkaita parantamaan ryhtiä ja liikkuvuutta pilateksen avulla. Vaan pari vuotta sitten mä olin samassa tilanteessa kuin sä nyt. Eli mä olin epävarma siitä, että miten mä pääsen eroon toistuvista alaselkäkivuista ja miten mä voisin huoltaa mun kehoa ruuhkavuosissa, koska mä aloin tuntea, että nyt tää mun kroppa alkaa mennä siihen suuntaan, että liikkuvuus vaan niin kuin huononee, eli nyt on jotain tehtävä. Mä en ole ihan kuitenkaan varma siitä, että tuliko mä onnistumaan, koska mä oon kokeillut kuntosalia, mä oon kokeillut ryhmäliikuntajumppia, mutta mä en ole koskaan tuntenut niissä, että ne on mun juttu. Mutta kuitenkin jotain piti tehdä ja näihin alaselkäkipuihin, niin mä aloitin sitten tekemään pilatesta kotona ja onneksi mä en luovuttanut. Nimittäin mä sitten aloin tuntea, että miten keskivartalon syvät lihakset alkoi vahvistua ja kävellessä mun oli paljon helpompi kannatella lantion asentoa, kun mä tein kävelylenkkejä, niin mun alaselkä ei enää väsynyt. Ja 2 kuukauden kohdalla mä huomasin, että mä sain myös eteentaivutuksessa sormet lattia, mikä oli ihan siinä, että jes, koska mä oon aina ajatellut, että mä oon ihan jäykkä ihminen ja mä en vaan saa sormia lattiaan. Mutta se tuli sitten mahdolliseksi. Ja koska mä elän kuitenkin tällaista kiireistä arkea, niin mulla ei ole aikaa mennä salille. Mulla ei ole aikaa tehdä tuntien treeniä salilla. Ja sen takia mä teen kotona pilatesta 0,5 tuntia kerran viikossa. Ja tällä mä saan pidettyä mun selän hyvänä. Ja koska mä oon onnistunut pääsemään näistä selkäkivuista eroon, niin mä tarkoitan koko sydämessäni, että tämä on myös sulle mahdollista. Sä todennäköisesti mietit, että miksi tämä on niin ihan kauheata räpiköimistä, että ei selkäkipujen helpottaminen voi olla näin hankalaa. Ehkä säkin oot kokeillut venyttelyä, mutta se tuntuu, kun olisi kankiraudalla yritetty vääntää. Ja ihmettelet, että miten niin kuin muut ihmiset pääsee asentoihin, mutta susta tuntuu siltä, että keho ei vaan taivu. Ja nyt mä kerron, että mitkä on ne 3 kriittistä syytä, miksi sun selkäkivut ei poistu. Ensimmäinen kriittinen virhe on se, että sulta puuttuu punainen lanka harjoittelusta. Sä teet todennäköisesti hieman sitä sun tätä liikettä, mutta mikään ei mene kunnolla oikein. Etkä sä tunne sitä liikettä edes oikeissa lihaksissa. Ja sit voi löytyä somesta kyllä ihan hyviä liikkeitä ja tallennat niitä ja ne jää kuitenkin tekemättä, koska se ongelma on, että ne ei ole täsmäliikkeitä sun selkävaivaan. Toinen kriittinen virhe on se, että treenataan sitä keskivartaloa. Kyllä sitä pitää treenata, mutta koska se vatsa pömpöttää, vatsan tuki on kadonnut, niin me tehdään niitä vatsarutistuksia, lankotuksia. Eli pintalihaksia treenataan, jotka on jo valmiiksi kireitä. Ja
Niistä tulee lopulta vaan kaula ja pää kireeksi, koska me ei jakseta kannatella sitä meidän pään painoa tai ylävartaloa. Ja meidän kehon etuosa on muutenkin niin kireä, rintalihakset niin kireet ja vatsalihakset niin heikot, että tästä tulee vaan niin kuin huono olo, kun me tehdään niitä vatsarutistuksia. Ja nyt mä kerron sulle, että näitä syviä keskivartalon lihaksia treenataan paljon tehokkaammin kuin tekemällä lankutuksia ja vatsarutistuksia. Kolmas kriittinen virhe on, että sä teet todennäköisesti pelkkää venyttelyä ja liikkuvuutta, mutta sitten mitä unohtuu, niin se lihasten vahvistuminen. Ja mä annan tästä esimerkin. Kun olkapäät on pudonnut eteen ja ryhti on huono, niin yläselän lihakset on jatkuvasti ylivenytyksessä. Ja sitten kun sä yrität venyttää hartioita, niin sitä tekee mieli venyttää, koska se lihas tuntuu kireältä. Mutta näin sä venytät vaan jo sitä ylivenyttynyttä lihasta, ja siksi tämä selkäongelma toistuu jatkuvasti. Eli ongelma on se, että me tehdään jatkuvasti liikkuvuutta, mutta me unohdetaan se lihasten vahvistaminen. Ja sä oot epävarma siitä, että mitä liikkeistä nyt sitten tulisi tehdä, ilman että selkäkipu pahenee. Ja sä oot kokeillut jo venyttelyä, sä käyt hieroilla toistuvasti, mutta nämä ei oikein auta selkäkipuihin, vaikka sä oot tehnyt kaiken oikein. Sä oot todennäköisesti kyllästynyt selaan netistä yleisiä vinkkejä, jotka ei ratkaise sun kehon haasteita. Ja sitten se, jos sä kaipaat niitä helppoja ohjeita, mitä tehdä ja miten sä teet niitä täsmäliikkeitä, miten sä vahvistat syviä vatsalihaksia, miten sä vahvistat keskiselän lihaksia, alaselkää, pakaroita, niin nyt mä kerron sulle, että mitä se oikeasti tarkoittaa, kun me keskitytään vahvistumaan syviä lihaksia, jotta sä voit muuttaa ne selkäkivut pysyvästi pois. Mieti, että mitä sä voisit olla 6 viikon päästä sellaisessa tilanteessa, jossa sulla on selkeä suunnitelma siihen, että miten sä saat selkäkivut pois, tekemällä kotona vaan puolen tunnin pilateksen. Ja mun Pilatesta jäykille -ohjelmassa mä opetan, että miten sä saat toistuvat ja liikunnan estävät selkäkivut pois pysyvästi tai vähennettyä niitä. Niin, että sä tunnet niiden oikeiden lihasten aktivoituman, mutta samalla lisätään liikkuvuutta. Mun Pilatesta jäykille 6 viikon verkkokurssi alkaa lantion liikkuvuudella. Eli viikolla 1 me aloitetaan lantion liikkuvuudella, jotta sä ymmärrät, että miten se lantio toimii. Ja samalla treenaat lantion hallintaa, eli voimaa syviin pakaralihaksiin, lonkan koukistajiin, ja sä saat lonkkien liikkuvuutta parannettua, jotta selkä voi rentoutua. Viikolla 2 sä opit, miten aktivoidaan keskivartalon syvä tuki, syvät lihakset, jotta sä tunnet vihdoin sen, että miltä sen liikkeen pitää tuntua lihaksissa. Keskivartalon lihakset aktivoituu oikeaan aikaan, jotta alaselkä ei enää väsy. Ja esimerkiksi sä jaksat kävellessä kannatella lantion asentoa tai lenkillä kannatella lantion asentoa, alaselkä ei väsy. Tai sä teet kyykkyjä ja sun pakaralihakset ja syvät vatsalihakset on niin vahvistunut, että selkä on tuettu ja sä pystyt tekemään ihan rauhassa niitä kyykkyjä. Viikolla 3 vahvistetaan syviä pakaralihaksia, jotta se lonkka on tuettu ja voit vihdoin sanoa alaselkäkivuille hyvästi. Koska jos meidän syvät pakaralihakset on kireet, niin ne kiinnittyy sinne ristiluun alueelle. Se tuntuu silloin kireytenä tietysti alaselässä. Eli me tarvitaan saada todella vahvat syvät pakaralihakset ja myös isot pintalihakset. Ja tähän me keskitytään viikolla 3. Viikolla 4 on niska, hartia ja lavat. Eli vihdoin sä tunnistat, että miksi se niska-hartia-alueen jatkuva kiristys syntyy ja mitkä on ne täsmäliikkeet, joilla sä nyt viimein vahvistat sitä keskiselkää ja samalla avaat kireitä rintalihaksia. Viikolla 5 opit, että miten selkä rentoutetaan. Eli
saat tasapainossa olevat vatsan ja selän lihakset, jotta selkä pystyy rentoutumaan ja sä voit sanoa hyvästit kireille pakaroille, kireille selkälihaksille ja heikoille vatsalihaksille. Viikolla 6 sä saat avaimet tasapainoiseen rentoon ryhtiin. Ja mä sanon, että tämä onnistuu kaikille, koska tämä ratkaisu on niin helppo ja yksinkertainen. Mun asiakas Timo tuli mun pilatestunnille pari vuotta sitten. Hän tuli selkäkipujen takia ja hän oli kärsinyt kohtuullisen kauan 10 vuoden ajan näistä selkäkivuista. Timo oli kokeillut kaikkea, hänellä meni puranaa. Hän teki venyttelyä, kehonhuoltoa, hän oli käynyt lääkärillä hakemassa apua ja hän oli vaihtanut jopa tuhansien eurojen mittatyönä tehdyn sängyn uuteen sänkyyn. Ja sitten hän lopulta tuli pilatekseen ja mun luokse. Ja alkuun vähän vaikutti, että mies vähän epäröi tätä pilateksen toimimista, mutta sitten 5 pilatestunnin jälkeen Timo kertoi, että nämä 10 vuoden selkäkivut on täysin kadonneet. Eli Timo oli tehnyt kerran viikosta pilatesta täsmäliikkeillä. Ja sitten nykyään Timon tilanne on se, että hän tekee pilatesta kotona kerran viikossa ja nämä selkäkivut on huomattavasti helpottuneet ja hän tietää nyt, että mitä tehdä. Ja näitä erilaisia selkäongelmia me mun pilates-asiakkaiden kanssa ratkotaan. Ja se, mitä me tehdään, niin me tehdään kerran viikossa pilatesta. Ja jos sä nyt toteet, että tämä kuulostaa aika paljon järkevämmältä kuin se, mitä sä oot aikaisemmin yrittänyt, ja jos haluat viedä nämä samat asiat käytäntöön, niin mun Pilatesta jäykille verkkokurssin odotuslista on nyt auki. Joten mä kutsun sut sinne mukaan. Tämän todistetusti testatun menetelmän avulla sä nimittäin opit vahvistamaan selkää tehokkaasti, helpoilla ja nopeilla pilates-kotitreeneillä ilman jatkuvaa aloittamisen vaikeutta. Suunnitelmana on tosiaan tehdä pilatesta kerta viikossa, puoli tuntia - 50 minuuttia, jotta sä pääset toistuvista selkäkivuista eroon. Ensin parannetaan lantion liikkuvuutta, sitten me vahvistetaan syviä keskivartalon lihaksia ja sen jälkeen treenataan täsmäliikkeellä pakaran lihaksia. Joten liity odotuslistalle ja sä saat ensimmäisenä tiedon, kun ovet aukeaa kampanjahinnalla. Ja kun sä liityt odotuslistalle, se ei velvoita, maksa mitään. Sä saat vaan multa sähköpostin, kun ovet on auki. Joten klikkaa videon alta linkistä ja liity mukaan odotuslistalle.